Olen Arto Satumäki ja toimin Valloksin myynnissä Länsi-Suomen aluepäällikkönä. Olen kuulunut tähän Valloksin hyvään tiimiin jo vuodesta 1989 alkaen. Työni on yleensä hyvin liikkuvaa ja tapaan paljon asiakkaita päivän mittaan, jossa yhdessä suunnitellaan asioita ja ratkaisuja. Tärkeitä kumppaneita päivää löytyy tosi monelta saralta, tukkuliikettä, jälleenmyyjää, suunnittelijaa, urakoitsijaa ja totta kai tämä Valloksin talon oma väki. Koen tosi tärkeänä tämän myyntihomman. Se on yksi tämmöinen kulmakivi kaikille liiketoiminnalle. Korona-aika on vaikuttanut työhöni niin, että yleensä tähän kuuluu paljon asiakastapahtumia ihan livenä. Ne on jäänyt ihan minimiin tai niitä on siirretty, mutta asiat on hoitunut erinomaisesti. Arki toimii vaikka eri lailla kuin aikaisemmin. 50-vuotias Valloks on kokenut, mutta hyvin ajassaan mukana oleva.